Tervetuloa kuitenkin tähän meidän webinaari äänestä ja vaikuta. Ja nyt on tapahtumassa aika massiivisia asioita itse asiassa Metfissä. Ja ehkä tärkeimmät äänestykset, mitä tähän mennessä minä ainakin koen. Meillä on ollut paljon muitakin tärkeitä äänestyksiä, mutta tämä on minun mielestä tosi tärkeä ja vaikuttaa positiivisesti. Ja joidenkin mielestä ei ehkä niin positiivisesti. Ja sen takia mä käynkin läpi vähän tätä äänestämistä ja mitä ne on. Ja aika tarkkaankin, kun mä tutkin ne ja käänsin suomeksi ne kaikki aineistot, että varmasti ymmärretään, mistä on kysymys. Ja sitten tässä on nämä aiheet. Eli pikkusen tästä äänestämisestä, äänestysehdotuksista. Siellä on uusi NFT, tämmöinen plankton on tulossa. Ja sitten täällä on bonusten splittausta tulossa. Medfire-pätevöitymistä, sitten on vielä tämmöinen Metabid ja Supercharge NFT-juttu, ja sitten miten äänestetään, ja sitten muita uutisia, mahdollisia kysymyksiä ja vastauksia voidaan käydä sitten tässä läpi. Eli tervetuloa vielä kuulolle, ja kaikki varmasti tuntevat minut tästä näin, mutta mä haluaisin pikkusen sanoa tästä äänestämisen merkityksestä. Mun mielestä oli hauska kuva, koska siis tosi tärkeää tämä äänestäminen on, koska me saadaan sillä tavalla mahdollisuus osallistua siihen päätöksentekoon, mitä tämä MedFIDAO tekee. Me voidaan vaikuttaa tulevaisuuteen, edistää yhteisiä etoja, yhteisöetoja. Me ollaan kaikki täällä Suomessa nyt saatu nähdä, kuinka hallitus on vaihtunut ja on ihan erilaista politiikkaa. Nyt väännetään, toiset tykkää, toiset ei. Näinhän se aina on, mutta äänestämällä voi vaan vaikuttaa. Eli, ja sitten toisaalta taas me voidaan ottaa vastuuta tästä toiminnasta ja tehdä sillä tavalla niin, että me saadaan ilmaista näitä omia mielipiteitä ja vaikuttaa demokraattisesti tähän yhteisön kehitykseen. Ja ilman äänestystä ei voi vaikuttaa. Ja tässä se jotenkin niin nopeasti tulee esille, tämä systeemi, että se vaikuttaa meihin niin konkreettisesti täällä. Ja sen takia mä suosittelen, että jokainen nyt tänään käy äänestämässä sitten niiden asioiden perusteella, miten itse oma tunto sanoo, mitä pitää äänestää. Ja mä en ollut kuullut tästä, mutta kun mä olen tutkinut tätä äänestämistä, niin meillä on tämmöinen kvadraattinen äänestysmalli. Ja se on sellainen juttu, että esimerkiksi siinä on semmoinen historia 2019, kun tämä Ethereumin perustaja Vitalik Buterin kehitti tämmöisen kvadraattisen rahoitusmallin, ja sitä on nyt hyväksytty, että se on tämmöinen optimaalinen tapa rahoittaa tällaisia osallistujien rahoilla tiettyjä asioita. Ja sitten sitä käytetään myös tämmöiseen hajautettuun äänestykseen, ja sen idea on siinä se, että se siirtää sen vallan pois joltakin valailta tai suurilla rahoilla toimivilta, keskitetyiltä toimijoilta. Eli se jakaa sen äänivallan lähemmäs enemmistön toiveita. Ja sitten se auttaa ohjaamaan meitä MedFinaan pitkän aikavälin suuntaan. Tämä on pitkän aikavälin projekti. Puhutaan 3 vuodesta, 5 vuodesta, 10 vuodesta. Kaikki rakentuu sen pohjalta. Ja välillähän on, niin kuin Bitcoinikin, on välillä ollut pohjassa ja välillä on ylhäällä. Ja nyt taas ollaan tässä matalassa vaiheessa, kun kaikki on vähän matalalla, niin kryptomaailmaa heilutellaan nyt tosi kovalla systeemeillä ja kaiken maailman jutuilla. Ja tämmöistähän se on. Mutta tämä kuitenkin varmistaa tämä äänestysmalli, että ne, jotka on sitoutuneita, eli me, jotka on oltu toista vuotta jo jäseniä, niin meillä on suurempi äänivalta. Ja sitten siinä on vielä sekin, että ne, joilla on niin kuin tämä, ne on, jotka on sitoutuneita, niin sitten tämä visio, mikä meillä on tästä, niin se on todennäköistä, se voi tapahtua, että se ei lähde väärään suuntaan. Ja sitten toisaalta se on tämmöinen oikeudenmukaisuutta edustava ja demokraattisia arvoja tukeva tämä äänestysmalli, tämä malli, mikä meillä nyt tässä on. Ja mä en tiedä, oletko äänestänyt monta kertaa tai kertaakaan, mutta tässä on kuitenkin se, että miten se äänivalta kasvaa. Eli jos on vaan niin kuin tokeneita, niin 0,1 on sitten se äänivalta sillä. Mutta jos on shrimppi, niin paljon enemmän, ja sitten näillähän on näillä hampakeilla ja 2. Mutta sitten siihen lasketaan mukaan myös sitten nämä tokenet. Eli mitä enemmän tokeneita on, niin sen enemmän on äänivaltaa. Mutta sitten mä kävin katsomassa näitä äänestyksiä, niin kuin meillä oli 17 000 on niin kuin se äänivalta meidän paikalla. Ja sitten tietenkin, jos on useampi NFT, niin sitten tulee lisää sitä äänivaltaa. Mä en ole äänestänyt sillä toisella paikalla, mutta aion kyllä mennä äänestämään sille.
Eli on tosi tärkeää, että sitten kun me kerrytetään sitten näitä metfitokeneita, niin sitten me saadaan sitä äänivaltaa lisää pitkäjänteisellä tavalla ja näin. Ja sitten mä halusin vielä lyhyesti sanoa, että kun meillä on tämmöinen snapshot-järjestelmä, eli se on tämmöisen hajautetun lohkoketjun äänestysalusta, ja se on täysin ilmainen, eli tässä ei makseta mitään kaasumaksuja. Mä en ollut koskaan katsonut, että meneekö siitä vai eikö. Mä ajattelin, että siitä menee vähäisen, mutta en nyt siihen kiinnittänyt huomiota, kun mä oon käynyt äänestämässä. En nyt ihan joka ikistä äänestyskertaa, mutta kuitenkin yli 50% kaikista mahdollisuuksista olen käynyt äänestämässä. Eli se on täysin ilmasta. Se on tosi helppo. Mä näytän vielä, miten se tapahtuu. No sitten mennään nyt niihin erilaisiin asioihin, mitä siellä on tulossa. Eli ensimmäinen äänestysasia on tämä ehdotus 43, eli uusi NFT-plankton on tulossa. Ja tällä hetkellähän meillä on semmoinen systeemi, että se, joka haluaa osallistua tähän NFT-ekosysteemiin Metfiin, niin tulee ostaa tai saada lahjaksi vähintään se 100 USD:tä maksava NFT-shrimpi. Ja joidenkin mielestä tämä on liian paljon siinä alussa, kun vasta opitaan tai tutkitaan, mikä tämä Metfi oikein on ja miten se toimii. Eli, ja sitten toisaalta sitten se, että mehän kyllä me Metfierit suurin osa osataan selittää, miten tämä toimii tämä Metfi ja miten tässä kannattaa tehdä mennä eteenpäin. Mutta kaikki ei tunne tällaisia ihmisiä, eli ne on niitä, jotka tulevat sattumalta jonkun linkin kautta ja lähtevät tai menevät jostakin CoinMarketCapista tai mistä tahansa ne löytää tästä kuulevat huhupuheita. Niin sen takia tässä ehdotetaan tämmöistä pientä NFT tai planktonia, ja kuka tahansa voi tulla sitten tutustumaan. Eli sisäänpääsykynnys on vain 10 USDT:tä. Ja sen takia sen NFT-nimi tulee olemaan plankton, tai jos näin hyväksytään, koska se on runsaslukuisin elämänmuoto maapallolla, ja sillä on ratkaiseva rooli meren ravintoketjussa. Eli sehän se on hauska juttu, kun meillä on näitä eri merieläimiä on tässä meidän NFT:ssä, niin tämä plankton sitten uusi. Ja tietenkin tässä on ideana se, että se kasvattaa myös treasurya, eli yhteistä rahastoa, vaikka se on pieni, mutta kuitenkin. Mutta tästä planktonista voidaan sanoa sen, että se luodaan eräällä tavalla taustalla. Se on vähän niin kuin näkymätön. Se on ilmainen, mutta sen saa sillä tavalla niin, että joku ostaa Metaquiz-lipun, joka on 10 USDT, eli se oli se meidän tietovisa, tai ostaa näitä tulevia tuotteita, Metapid-pidejä. Eli ne on niin kuin Metapid, tämmöisiä PID-tokeneita, jotka niin kuin on, ei voi mitään muuta tehdä kuin osallistua tähän Metapidiin, jos mä kerron kohta lisää. Tai sitten jos joku saa lahjaksi vaikka näitä tikettejä. Ja sitten se plankton NFT, se tullaan sijoittamaan sinne shrimpimatriisiin. Eli jos niitä tulee niitä planktoneita hirveästi, niin ne kyllä kerryttää meille bonuksia, mutta he eivät ole oikeutettuja mihinkään bonuksiin, nämä planktonit. He voivat korottaa pakettinsa sitten mihin tahansa NFT:hen, ja sitten ne voi steikata siihen Metfi-tokenia. Ja ne voi pelata näitä tai osallistua näihin Metaquiz-tietovisaan tai Metapidiin tai tuleviin. Eli se on sellainen se plankton. Eli jos koet, että tämä on hyvä juttu, niin äänestä kyllä tästä asiasta. Ja sitten seuraava. Mä menen heti tähän palkkioiden splittauksen, eli 44. ehdotus. Sen taustana on se, että tällä hetkellä 100% Metfi-palkkiosta jaetaan välittömästi lompakoihin sillä valitsemalla tokenilla. Sä olet voinut sieltä valita sitä. Oletusarvoisesti on sitten USDT. Mutta jatkossa on tämmöinen ehdotus, että 80% tulisi tätä omaa valitsemaa USDT:tä ja 20% muita tokeneita. Esimerkiksi käytettäisiin tietenkin Metfi-tokenia, ei muita, vaan Metfi. Itse voit päättää sitten, että mikä on se 80% muuta. Ja sen ideana on se, että tavoitteena on luoda positiivista hintakehitystä tälle Metfi-tokenille ja lisätä Metfin kaupankäyntivolyymia. Eli mä en ole nytten katsonut, mutta toista viikkoa sitten mä katsoin, että se oli noin 700 000 dollaria vuorokaudessa eri näillä paikoissa, kun siellä on kolme eri paikkaa, missä voi treidata. Se on se PancakeSwap, sitten Gate.io ja sitten on vielä tämä MEX. Ja Gate.io on se suurin, eli ykkös, sanotaan one tire tai first tire, eli se on niin kuin niitä suurimpia, eli siellä on 40 miljoonaa treidaajaa, se on tosi iso alusta, jos et sitä tiennyt.
Eli se idea on se, että se luo johdonmukaista metfitokenin kaupankäyntiä ja hintakehitystä. Ja sitten se lähettää sillä tavalla, kun me saadaan niitä metfitokeneita 20% palkkiona. Mehän voidaan tehdä, mitä me halutaan niille. Me voidaan ne steikata suoraan, me voidaan ne myydä siellä tai pitää niitä, tai vapata sitten vaan johonkin toiseen, vaikka Pancakes Fabissa. Mutta kannattaa huomioida, että mitään lisää tokeneita ei tule kiertoon. Eli ne niin kuin lisää näitä tokeneita, kun me saadaan näitä, kun ne sieltä vaihdetaan sieltä Pancakes Fabista. Eli 80% USDT ja 20% unsteikattu. Eli nämä on niitä, jotka on unsteikattu joskus Metfeistä, Metfi NFTistä. Eli niitä jaetaan sitten 20%. Ja sitten kun se palkkio luodaan, niin ne Metfi-tokenit ostetaan sieltä Pancakes Fab-poolista. Eli sehän lisää sitä ostoa sinne, mutta uusia ei tule, koska sieltä ostetaan sieltä. Ja sitten se prosenttijako alkaa nyt sillä 80-20, jos äänestys menee läpi. Sitä voi muuttaa milloin tahansa, että se voi olla 90-10 tai 75-25, riippuen siitä, mitä tuloksia näkyy, kun on jonkun aikaa tehty tällä tavalla. Eli sitä sitten katsotaan, että onko se hyvä systeemi. Ainahan siitä voi äänestääkin sitten. Eli tässä on nämä kaksi. No sitten seuraava. Seuraava on semmoinen, että tätä mä haluan pikkusen tarkemmin käydä läpi. Tähän ehdotetaan tämmöistä Medfire Qualifieria, ja se on 45. äänestys. Eli sen tausta tälle ehdotuksella on se, että Medfi-lompakko tulisi pitää aktiivisena, eli niin kuin se yhdistettynä sinne Medfi-ioon. Ja tällä hetkellä on tosi paljon passiivisia lompakoita, joihin käyttäjät ei pääse käsiksi, koska hän on menettänyt ne avaimet, kadottanut, hukannut, mitä liene on tapahtunut sinne, eli sinne ei pääse ollenkaan. Ja silti sinne maksetaan niitä USDT:tä palkkioina. Ne menee ihan täysin hukkaan. Ja sitten lisäksi on huomattu, että osa jäsenistä ei tue ollenkaan yhteisöä, vaan ne toimii niin sanotusti ottajina. Ne syö tämän yhteisön tuottoa. Ja tässä on ideana se, että alusta asti Medfin tarkoituksena on palkita aktiivisia Medfireita, tämä on meitä jäseniä, ja lompakoita alkuperäisen suunnitelman mukaan. Ja jos lompakot on passiivisia, niin ne lompakot, jotka on passiivisia, niin se raha ohjataankin rahastoon, sinne treasuryin, hyödyttää meitä kaikkia jäseniä. Ja jäsenet, jotka eivät ole aktiivisia, toimivat ottajina, eivätkä näin ollen tue yhteisen kehitystä. Uskomme, että on oikeudenmukaista palkita Medfireita, jotka aktiivisesti edistävät DAOn kasvua. Mä oon suoraan kopsannut tämän sieltä äänestyskohdasta. Ja tässä nyt sanotaan, että millä tavalla sun lompakko on aktiivinen sinne Medfin suuntaan. Eli sä omistat Shrimpin tai korkeamman NFT:n, sä luot kuukausittain vähintään 100 USDT:n verran transaktiotoimintaa lompakosta. No se voi olla esimerkiksi NFT:n korottamista, sä ostat tai lahjoitat MetaQuiz-lippuja, tai ostat tai lahjoitat MetaBittejä. Mä kerron niistä kohta lisää. Sitten sä lahjoitat NFT:tä, muun muassa planktonia, vaikka 10 planktonia lahjoittaa jollekin. Tälleen lähtee niinku, vähän niin kuin sämpläämään. Se on vähän niin kuin semmoista näytteen jakamista. Ihmiset voi kiinnostaa. Muistan, kun aluksi aloitettiin sillä tavalla, että me jaettiin sitä 100 NFT, sitä giftiä. Se tuntuu kyllä, nyt tuntuu uskomattomalta, että me ollaan jaettu niitä lahjaksi niin kymmenittäin, mutta ei kaikki tietenkään ole tehnyt niin, mutta me tehtiin. Ja se oli ihan toimiva systeemi, vaikka nyt se tuntuu, että se oli aika liian paljon. Että tämä 10 tuntuu niin kuin paljon luonnollisemmalta minun mielestä. Ja sitten tässä on niin kuin ideana se, että se on kuukausittain aktiivinen se lompakko. Eli se tarkoittaa 4 viikkoa pitkää jaksoa. Ja se alkaa aina kaikilla, joka ikisellä, aina samasta päivästä, samaan kellon aikaan. Eli tämä, vähän mennään niin kuin siihen systeemiin, että on se oma aktiivisuuskriteeri kuukausittain, 4 viikon välein. No sehän luo tietenkin liikevaihtoa, mutta se luo myös painetta. Ja mitä sitten, jos ei tee tätä? No silloin ei saa niitä bonuksia, niitä spillovereita. Jos on passiivinen, niin ei tässä tapahdu mitään. Passiiviset, jotka ei rakenna tiimiä eikä näin, niin ainoa mitä he menettää on mahdollinen spilloveri, mutta eihän sitäkään kovin helposti tule, jos ei siellä tiimissä tai ylälinjassa joku rakenna. Tai yhtäkkiä tipahda sinne jostakin
joku alapuolelle joku, joka alkaa rakentaa, niin niitä ei saa. Mutta jos semmoinen tulee, niin sittenhän voi olla aktiivinen taas. Tehän se sitä estä, mutta se on aina kuukausi menee niin kuin siinä, jos katsoo, että kannattaako olla aktiivinen vai ei. Itse päätät. Mutta sitten taas, jos joku on oikein tullut matching bonuksia, niin kuin täällä on semmoisia, niin jos siellä alalinjassa joku kuitenkin sinne, että tulisi sitä spillovere tai jotain tiimiä, rakentusta tai tällaista, niin silti on oikeutettu se, joka on itse aktiivinen ja matching bonus pätevöitynyt, vaikka se tiimiläinen ei olekaan siellä alalinjassa aktiivinen, niin silti saa ne matching bonukset ja fast startit ja tämmöiset, jos on niin oikeutettu niihin. Eli tämä ei niin kuin estä sitä aktiivista tienaamasta niistä, jotka voisivat saada niitä palkkioita, mutta eivät saa, koska eivät ole passiivisia, niin silti tämä systeemi laskee sen, että ne matching bonus ihmiset saavat sen pätevyyden. Ja eilen meillä oli sellainen keskustelu siellä englanninkielisessä jutussa, ja siellä moni vähän kritisoi tätä asiaa, että nytkö pitää alkaa olla aktiivinen, kun aikaisemmin ei tarvinnut olla. Niin tämä juttu on justiinsa se, että tässä niin kuin pistetään vähän, mä muistelen entisaikoja, kun mä olen rakentanut tiimiä, niin mä muistelen, että kyllähän me joka kuukausi tietenkin tehtiin myyntiin tuotteita, yritettiin sponsoroida ihmisiä, mutta nyt kun tässä on niin hyvä tämä passiivinen tulovirta 12 tunnin välein, vaikka sitä heti ei nostetakaan, niin se on silti tosi hyvä. No sitähän ei kukaan menetä tässä systeemissä, mutta sitten ihminen vähän passivoituu ja laiskistuu, että hei, me saadaan hyviä bonuksia sieltä, että otetaan sitten joskus muulloin. Mutta katsotaan niitä kysymyksiä sitten myöhemmin, kun me mennään sinne voting-osaston. Eli tämä on se kolmas juttu. Ja sitten tämä neljäs. Nämä kaikki on yhtä aikaa, kun kaikki vähän liittyy toisiinsa. Ja tämä neljäs on sitten tämmöinen, tämä on vähän isompi juttu ja mulla on tässä paljon tekstiäkin. Eli tämä on tämmöinen Metabit Supercharge NFT, eli siinä on niin kuin kaksi asiaa. Eli tämän tausta tälle ehdotukselle on se, että tulee uusi tuote, meillä oli MetaQuiz, niin nyt tulee Metabit, ja sitten NFTtä voi tehostaa. Koska DAO on sitoutunut niin sanotusti lisäämään uusia innovatiivisia tuotteita ja luoda arvoa ja tulosta näillä tuotteilla, jotka vähän samankaltaisia kuin MetaQuiz. Ne on hauskoja, ne on palkitsevia, ne on aika simppeliä ja niissä on mahdollisuus käyttää siis meidän steikattuja metti-tokeneita. Eli me saadaan niin sanotusti sitä tuottoa, mitä me saadaan päivittäin, me voidaan käyttää näihin tuotteisiin, uusiin tuotteisiin, näihin kahteen ja sitten muihinkin. Ja sitten toisaalta taas tämä kierrätys, näiden tokeneiden kierrätys, niin se mahdollistaa sen, että näitä tokeneita voidaan polttaa ja niiden määrä vähenee ja sitä vähemmän on sitten Metfi-tokeneiden tarjontaa. Ja se idea on se, että luodaan sellainen tuote, johon kuka tahansa voi osallistua ilman tarvetta ostaa sitä 100 shrimppiä, sitä ensimmäistä NFTtä. Ja tämä tekee sen, että se lisää massiivista tämän Metfi-protokollan hyväksyntää, koska se, että hän ei tarvitse panna heti alussa hirveitä rahasummia. No kymppihän ei tietenkään paljon missään tunnu, mutta on se jollekin iso raha jossakin Aasiassa. Se voi olla ihan ajatusta herättyvää, että täytyy pohtia, että mihin sen kympin laittaa. Mutta kuitenkin tämä niinku ideana on tässä, se on se motivaatio. Ja Metabit, mikä se on? Se on tämmöinen huutokauppapalvelu, joka mahdollistaa osallistujien digitaalisten ja fyysisten tuotteiden ostamisen murto-osalla niiden vähittäishinnasta. Esimerkiksi voit saada vaikka muutamalla USDT:llä kokonaisen bitcoinin. Mä tiedän, kuka teistä haluaisi kokonaisen bitcoinin, jos pistäisi vaikka 10 USDT näihin pideihin. Mä ainakin haluaisin sen bitcoinin, vaikka en niin rakasta bitcoinia, mutta on se kuitenkin vielä niin sanotusti se number one täällä maailmassa, vaikka se ei ehkä kenties joskus ole. Mutta voihan sieltä tulla muutakin. Siellähän voi olla vaikka mitä me halutaan sinne laittaa. Siellä voi olla sellaisia fyysisiäkin tuotteita, vaikka massiivisia tietokoneita tai mitä tahansa kivoja juttuja. Mutta sitten tietenkin käyttäjä, joka voittaa sellaisen, maksaa postikulut. Jos se on maksanut vaikka vitosen siitä pideistä, niin ja sitten hän voittaakin sen, niin sitten se maksaa ne postikulut. Mä oon ollut kerran tällaisessa huutokauppahommassa se oli silloin se oli niin kuin 10 vuotta sitten, ennen kuin me tultiin tähän kryptomaailmaan. Me oltiin sellaisessa ja se on aivan hirveä buumi. Me tehtiin niin kuin kuukaudessa semmoinen 30 000 tienesti euroissa, kun porukkaa lähti hirveästi mukaan. Tai reilussa kuukaudessa. Eli se oli tosi hyvä juttu.
Että mä luulen, että tämä on aika suosittu juttu. Ja sitten tuolla oli eilisessä tilaisuudessa, oli siellä kertoi yksi itävaltalainen heppu, sanoi, että se on niin kuin tosi kätevä tarjota ihmiselle tämmöistä huutokauppa-alustaa, koska siihen pääsee niin helposti. Ja sä voit jakaa vaikka yhtä pidiä jollekin lahjaksi. Vähän niin kuin sämplätä näytteitä, dollarin näytteitä tai vitosen tai tällaisia näin. Niin sillä lailla voi vähän niin sanotusti auttaa ihmisiä tutustumaan matalalla kynnyksellä tähän Metfiin, ja sitten siitähän se innostus kasvaa. Ja tässä on niin kuin se idea, että tämä rekisteröityminen tähän Metapidiin on aivan yhtä yksinkertaista kuin, että sä liität sun Metamask-lompakon siihen Metapid-alustalle, niin kuin vähän niin kuin MetaQuiz oli, ja sitten sä voit saada niitä lahjaksi kavereilta tai jäseniltä tai kuka tahansa, mehän nyt ollaan jäseniä, mutta me voidaan jakaa niitä, ja sitten me voidaan ostaa sieltä niitä Metfi-alustalta. Ja sitten ne uudet ihmiset, jos ne ostaa 10, niin ne saa sen planktonin automaattisesti ja 10 pidiä vielä siihen päälle. Ja sitten tässä on sillä tavalla niin, tuo superchargeen liittyy se, mutta jos vaikka ostaa niin 100 pittiä näin, niin on 6 kuukautta voimassa, niille ei tarvitse heti pelata, ne on 6 kuukautta voimassa, mutta niitä ei voi siirtää sitten niin kuin käyttämättömiä näitä tarjousmerkkejä, niitä ei voi siirtää, kun ne vanhentuu 6 kuukauden sisällä. Mä en käytännössä tiedä, miten se tapahtuu, mutta kuitenkin. Ja sitten vähän niin kuin MetaQuizissa, niin sä saat paljon alennuksia, jos sä ostat kerralla useamman näitä pittejä, niin kuin niitä, no, mitä ne nyt on. Ja Metfi-tokeneita voi myös käyttää tähän näin. Ja mä vähän hieman kerron tästä huutokaupasta. Eli siellä on 2 huutokauppamuotoa. Tavallinen huutokauppa, se tarkoittaa sitä, että mitä enemmän sitä niin kuin huudetaan, se hinta, sen tavaran hinta vähän nousee. Sehän lähtee tietenkin nollasta. Ja sitten kun sitä huudetaan, niin sä saatat saada aika edullisesti bitcoinin. Sanotaan nyt, että tonnilla, jos saisi bitcoinin, kokonaisen bitcoinin, niin olisi aika hyvä diili. Tai se on vaikka 500 tai jonkun hienon tietokonesysteemin tai minkä lienee auton tai tuskin on autoa, mutta kuitenkin. Ja sitten käänteinen huutokauppa on semmoinen, että se aina jokainen huuto laskee sitä hintaa. Eli siellä on kahdenlaisia hinnannostajia ja hinnanlaskijia. Ja se, joka viimeisen tarjouksen jättää, niin se voittaa sitten sen. Ja siinä varmasti on joku aika raja, että se ei niinku tapahdu, että sitä on niinku rajattomasti, niin sitten sinne loppuajalle tulee varmaan sitä huutamista, mutta mä en tiedä käytännössä, miten se tapahtuu näin. Eli se toimii sillä tavalla. Ja tässä on niin kuin vaan esimerkkejä. Ja silloin kun niin menee siihen seuraavaan vaiheeseen, tähän, mikä on tämä supercharge NFT, eli tehostaa omaa NFTtä, niin se maksaa 1000 USDT:tä, ja sä saat kaupan päälle 100 tämmöistä bittiä, eli 100 saat kaupan päälle. Ja sen ideana on tämä supercharge NFT, eli sä saat näitä supercharge ja metabit-palkkioita, eli kun joku tiimissä ostaa, niin sanotusti tehostaa sitä omaa NFTtä, se on kertaluontoinen tehostus ja se on pysyvä. Sitä ei tarvitse tehdä toista kertaa, vaikka korottaisiin pakettiakin. Niin siitä tonnista jaetaan ihan samalla lailla nämä fast start ja matching bonukset ja matriisibonukset mistä tahansa NFTn ostosta. Ja sitten sä saat myös näistä Metabit-palkkioita. Eli se oli niin kuin se lyhyesti, mutta tähän aika paljon laittanut. Mutta se on se, että niiden Bit-tarjousmerkkien ostamisen liikevaihdosta myös. Eli näistä, kun ihmiset tehostaa omaa NFTtä ja sitten vielä tekee tätä, ostaa näitä metabittejä. Ja ne on niitä tokeneita, joilla ei voi tehdä mitään muuta, eli ne siirtyy jotenkin lompakossa ja pysyvät siellä lompakossa, eli se on tehty sitä varten. Ja sitten palkkiot jakaantuu ihan samalla lailla, että jos niin kuin miten 1000 USDT:tä jaetaan, niin se jakautuu kaikkiin niihin matriiseihin se tonni. Ja jos itsellä on vaikka delfiini, niin silloin saa niistä 5 matriisista, jos se on tullut sinne matriisiin, joku on ostanut sen paketin, niin se saa sitten niistä 5 matriisista sen osuuden sitten, eli ne jaetaan jokaiseen matriisiin, jaetaan se 100 siitä tonnista, ja se jaetaan sitten 10 tasolle, eli 10 per osto käytännössä joka matriisista. Jos joku siellä on tiimissä, niin on delfiini sun alalinjassa, niin se saat sen bonuksen sitten 5, eli 50 saat.
sittenhän sen näkee, miten se tapahtuu, jos tämä menee läpi. Eli tämä Supercharge NFT ja tämä Metabit, on niinku, ne on niinku samassa äänestyksessä. Näin. Ja sitten nämä Metabit-palkkiot, ne maksetaan vähän samalla tavalla kuin nämä Metaquist-palkkiot. Eli mitä, jos sä näet, jos sä oot vaikka fish, ja sun alalinjassa näkyy vaikka delfiini, niin sä et saa sitten niistä Metabit-palkkioista mitään, koska se on suurempi NFT, ja se perustuu siihen suurempaan, se kaikki menee sitten siihen, ne palkkiot, siihen ylempään matriisiin. En jaetaan silleen kerrallaan, just niin kuin Metamaskissakin, Metaquizissa tarkoitan. Eli 50% näistä BID-tarjousmerkkien ostoista, niistä tuotoista osoitetaan näihin jäsenpalkkioihin. Ja sitten 50% menee taas huutokauppatuotteiden kustannuksiin. Näin. Ja, no, mä selitinkin. Eli tämä oli niin kuin se juttu tässä näin. Ja nyt, ei vähän tämmöistä näin, että nyt pitäisi niinku esittää, jos on kysymyksiä nyt näistä näin, niin esittäkää kysymyksiä ja ennen kuin mä menen tuonne äänestysalustalle ja näytän, miten se äänestetään. Tuleeko mieleen jotain kysymyksiä? Nyt saa kysyä. Mä selitän sitten, jos mä pystyn. Tämä on ihan selvä. Oliko kaikki ihan selvää pässilihaa? Tietenkin, jos ei ehtinyt alusta asti. Jos mä menen sinne nyt sinne alustalle, tänne näin. Eli täällä kun me mennään sinne äänestämässä, menet sinne sinun Metvi-alustalle, sinne Metvi-appiin, tää on nyt siellä suoraan, eli täällä nyt näkyy, että jäsenmäärä on ton verran ja tää on tää tili. Niin tuosta kun vote now, ja sitten täällä nyt näkyy nämä kaikki nämä äänestysjutut. Eli vaikka tämä uusi NFT, niin mä en ole äänestänyt kuin yhtä, mä oon äänestänyt. Täällä näkyy, että tämä planktoni saa kyllä huomiota ihan positiivisesti ja se ei juuri kukaan ei ole sitä vastaan. Mutta mä näytän, miten tämä äänestys tapahtuu. Eli mä oon niin kuin tämän planktonin kannalla ja mä äänestän. Mä vaan klikkaan tuosta plussa, eli olen kannalla. Jos mä vastaan täältä plussa, niin olen sitä vastaan. Tai sitten abstain tarkoittaa, että pitäydyn äänestämästä, jättäydyn äänestämästä, niin mä äänestän. Ja sitten se näyttää, että mikä minun voting power on, eli 17 000 metfiä. Ja sitten mä hyväksyn vaan tuohon noin. Ja sitten se näkyy tässä, tämä, se menee tuonne, näkyykö tämä sinne, menee tuonne Metamaskiin. Ja sitten mä vedän tämän tänne alas niin ja allekirjoitan. Ja tämä on siis täysin ilmasta. No niin, tälleen se äänestys tapahtuu, että tämä on tosi simppeliä tämä äänestäminen. Olisiko tästä uudesta NFTstä jotain kysymystä, jos näin menee? Vai onko tämä ihan päivänselvä juttu? Ei kuulu mitään. No, nähtävästi on. No sitten split rewards. En ole tätäkään äänestänyt. Ei tätäkään vastaa ole juuri kukaan. Kaikki on sitä mieltä, että tämä on ihan jees. Sehän on helppo, kun se ei ole mikään shitcoini tämä Metfi, niin me saadaan kaikki rahat ulos sieltä kätevästi, miten me halutaan. Joku vielä pyytää, että eikö saisi kaikki Metfeinä, mutta ei nyt sentään. Eli mä olen sitä mieltä, että tämä on ihan hyvä juttu. Mä äänestän taas voting ja confirm ja sitten hyväksyn täällä Metamaskissa sitten sen äänestyksen ja allekirjoitan sen. Toimii ihan hyvin, näin. Ja sitten Metvi Qualifier. Mä oon äänestänyt tätä. Ja nyt täällä näkyy, että täällä on 11,6% on tätä vastaan. Ja mun täytyy sanoa, että mä äänestin vastaan. Tässä näkyy. Että siinä tulee se aktiivisuus. Koska, miksi mä äänestin? Musta tuntui siltä vaan, että mä halusin äänestää tätä vastaan. Tosi monet on sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu, mutta esimerkiksi meidän sponsori Staffan oli ehdottomasti tätä vastaan, ja se äänesti tätä vastaan. Se ei tykännyt tästä ajatuksesta, että
että meille tulee tämä. Että jos te olette sitä mieltä, että te olette tätä vastaan, niin käykää nyt ihmisen äänestämässä. Tämä näyttää vähän epätodennäköisesti, mutta se sille, että se menee läpi, kun täällä 1,3 miljoonaa on mennyt niin kuin äänestyksessä jo niitä steikattuja metfejä. Eihän niillä saa paljon mitään, jos pitää olla aika paljon metfejä lompakossa, eikä kellään varmaan niin massiivisia määriä ole, jotka ei ole steikattuna, niin ei niistä saa paljon mitään. Se on tosi pieni osa. Mutta on joku jättäytynyt, eli 230 metfiä, no ei se ole paljon mitään. Täällä on 174 000, sanotaan aika paljon jäljessä, mutta ihmeitä voi tapahtua. Mutta jos tämä menee läpi, niin silloin siihen tulee se aktiivisuus. Kaikki ei välttämättä siitä tykkää, mitä toisaalta jos on täysin passiivinen itse eikä välitä, niin ei sillä ole mitään merkitystä, mutta jos haluat käydä panemassa siihen äänestyksen, niin laita. Ja siinä on justiinsa se, että toisaalta, kun mä itse mietin sitä, että okei, mä oon valmis tekemään työtä sen eteen, että mä ostan kuitenkin näitä MetaQuiz ja mä aion varmasti näitä MetaPitejä käyttää. No tämähän todennäköisesti, mä luin jostakin, että 3 kuukautta menee, että nämä ehkä tulevasta syyskuussa, elokuun lopussa nämä systeemit voimaa. Ja sitä ennenkin vielä ei tää jotakin tehdä, mutta näin, että jos on vastaan, niin käykää ihmisen äänestämässä. Mutta sitten mä itse ajattelin, että mulla oli eilen, kun mä tätä pohdin, olin todella sitä mieltä, että eihän näin voi tehdä. Sitten mä kysyin siitä matching-bonuksesta. No mitä semmoinen, joka on pätevöitynyt matching-bonukseen? Niin se oli just se vastaus, että ne ei menetä niitä matching-bonuksia, jos on itse toteuttanut tämän aktiivisuuden. Miltä se tuntuu? Siis ihan kommentoikaa ihan rehellisesti, jos tuntuu siitä. Tämä tuntuu siitä mun mielestä kurjalta, että niin moni... voi ajatella niin, että jaahas sääntöjä muutetaan taas, että ne kokee tämän tosi negatiivisena varmasti vanhat jäsenet, vaikka tämä on kumminkin DAO ja siinä äänestetään ja tiedetään tämä juttu, mutta ei tämä hyvältä tunnu kyllä, jos tämmöinen tulee. Niin, se on näin. Että kuvitellaan, että tämä olisi ollut silloin heti alussa, niin tämä olisi ollut aivan loistava juttu. Mä olisin ihan varma, että meillä olisi paljon isommat bisnekset ja kaikki jutut, jos meillä olisi ollut tämä alusta asti, että me oltaisiin totuttu siihen, että tässä niin kuin on tämä aktiivisuus. Että näin. Mutta sittenhän meillä oli siinä alussa vähän semmoisia juttuja siellä, että jollakin oli tullut 4,5 tonnia bonuksia, eikä tarvinnut tehdä yhtään mitään. Ja sitten, mutta vaikka sitten toimikin sen jälkeen tai jotain tällaista näin, niin se sitten ehkä johti vähän harhaan siinä alussa, että ei niitä spilloverita niin helposti sieltä saa, mutta kun mennään niin sanotusti sen asian nimissä, että kun idea on se, että Metfi haluaa niin sanotusti palkita niitä, jotka on uskollisia ja aktiivisia, niin siihen ne vetoaa tässä näin. Ja minä olin kyllä tosi, niin kun, siellä oli aika paljon siinä englanninkielisessä webinaarissa semmoisia, jotka vastusti tätä. Mutta Staffan sanoi, että monet hänen niin kun nämä isot kihot, niin ne ei vastustanut ollenkaan. Että hän ei ymmärrä, miksi ne ei vastustanut, kun se voi ihan mennä näin. Mutta tämä on niin kun semmoinen negatiivinen juttu minun mielestä. Ehkä se kääntyy vielä positiiviseksi, mutta tällä hetkellä se tuntuu semmoiselta ei niin kivalta. Jos mä menen tuohon MetaPidin nytten. No mitäs täällä? Ei kukaan ole oikein sitä vastaan. Että sehän vaan lisää liikevaihtoa ja näin poispäin. Mä äänestän kanssa sitä sen puolesta, kuinka paljon täällä on täällä joku pitäytynyt. Tämä sama tyyppi, joka oli sitä vastaan, niin se ei äänestä ollenkaan. Mä veikkaan, että tämä voi olla mun Staffani omaa joku paikka. En tiedä. Mutta kyllä mä olen kuitenkin tämän puolella. Että tämä on ihan hyvä juttu, tämä MetaPid. Hyvä uusi tuote. Vaikka ei se välttämättä kaikkia kiinnosta, mutta minulla on positiivisia kokemuksia tämmöisestä huutokauppahommasta, että siinä voi olla aika hyväkin mahdollisuus. Näin. Eli näin tämä äänestäminen on kuitenkin tosi yksinkertaista, että ei ole kauhean monimutkaista. No sitten tähän äänestykseen liittyen, jos on nyt kysymyksiä äänestyksestä, niin voi esittää kysymyksen tai jotain sanoa, jos haluaa. Mä menen sitten seuraavaksi näihin muihin uutisiin. Ja yksi uutinen, joka ei ehkä kaikkia kiinnosta, mutta kyllä mua kiinnostaa hirveästi tämä Ocean Summit. Kun tämä on ensimmäinen virallinen Metfin tällainen tapahtuma Dubaissa marraskuussa.
Eli sinne voi ostaa liput, eri tasoisia lippuja siellä on, tai sinne voi pätevöityä ja saada vielä matkarahaa. Pätevöityminen vaatii sitä, että kesä ja heinäkuussa kumppanikin kuukautena sponsoroi henkilökohtaisesti yhden kalan, ja sitten elokuussa kaksi kalaa ja elokuussa kolme. Ja sitten vielä, jos on vanha tekijä, niin kuin meikäläiset, niin sitten pitäisi tienata 10 000 bonuksia. No, eihän se pätevöityminen ole kovin helppoa. Ja ilmanen tämmöinen platinalippu on vaan 100, mutta en tiedä, kuinka moni siihen pääsee. Että kaikki on aina mahdollista sitä alkaa tekemään. Mutta jos olisi ihan uusi, niin aloittaisi vaikka, niin kuin, tämä olisi ollut viime vuonna tämä pätevöityminen, ihan heittämällä olisi mennyt sinne sisälle. Aika monikin tästä porukasta. Joo. Eli täällä on semmoisia tikettejä, että Kolmessa on tiketti, siinä on 150 tikettiä on myynnissä ja se sisältää tämän koulutuspäivän ja sitten aamupala ja lounasta ja ynnä muuta siellä tapahtumassa. Ja nyt sitä saa vielä kympillä kesäkuun loppuun tai niin kauan kuin lippuja on. Ja sitten taas tämä kultapassi on 500 USD ja sen saa nyt 3,5 saalla ja se sisältää myös sitten edellisten lisäksi tämmöisen kultaistuimen, se on varmaan parempi paikka siellä jossakin ja istutaan kulmissa pöydissä, en tiedä mitä se on. Ja sitten tämmöinen pinni ja sitten etuja sitten tuleviin näihin Ocean Summitteihin. Ja sitten on vielä tämä VIP Platinum-lippu, niin siinä saa sitten nämä edelliset plus sitten tämmöiset jotain juttuja, jossa niinku tapahtumia on sitten siellä ja mennään tämän kaikkia käännä, mutta siellä on kuitenkin tämmöisiä risteilyjä ja gala-dinereitä ja sitten safari-reissuja ja tuota niin joku VIP experience, eli se on joku tämmöinen tosi erikoinen juttu. Ja sitten saa nämä pinnit ja sitten mahdollisuuden seuraava. Ja nyt se on 1100 se lippu sinne ja nämä reissut ja nämä edut. Ja tietenkin itse hotellit ja tällaiset maksetaan, että ne ei niinku. Mutta jos pätevöityy, niin saa sitten 1500 USD matkarahaa. Mutta se pitää kuitenkin itse ensin olla siellä paikan päällä, jotta sen matkarahan saa. Että sitä matkarahaa ei anneta niille, jotka ei tule paikan päälle. Ja sinällään se on tosi hyvä juttu, koska ei sitä ilmaista rahaa jaeta, jos ei tule paikan päälle. No sitten vielä mä otan muutaman lyhyen uutisen tähän näin. Eli kun meillähän, jos ei joku ole ollut, kaikki ei ole ollut, niin meillähän on muuttunut tämä matching bonus, se on parantunut. Nyt matching bonuksen aikaa, jos ottaa uuden NFT:n, niin on aikaa 90 päivää pätevöityä siihen. Ja lisäksi saa vielä fast starttiakin sen 90 päivää, joka on aika massiivinen tulo. Eli matching oli sitä, että 5 ihmistä ykköstasolle, ja sitten siis 5 visua ykköstasolle. Ja se täytyy olla uusi NFT, että sä et voi niinku siihen vanhaan NFT:hen tehdä tätä pätevöitymistä enää, vaan sulla täytyy olla uusi NFT. Jos joku on siitä kiinnostunut, niin kannattaa ottaa suoraan minun yhteyttä, niin mä sanon, miten se kannattaa tehdä. Mun ykköset ainakin, että se kannattaa tehdä viisalla tavalla. Ja sitten saa sen pysyvästi 50% tämän ykköstason matriiseista bonuksia. Tietenkin, jos on aktiivinen. Jos ei ole aktiivinen ainakin kuukautena, eli tätä 100 sen aktiivisuutta, jos se nyt menee läpi, niin sitten ei tietenkään saa niitäkään bonuksia. Eikä mitään muutakaan bonuksia. Mutta toisaalta, jos rakennetaan verkostoa, eli ollaan networkkereita, niin sillähän tässä tehdään töitä. Mutta jos joku haluaa olla passiivisena, niin saa kuitenkin kaikki ne jutut ja voi osallistua näihin tuotteisiin ja näihin arvontoihin, mutta se ei riittynyt tähän. Eli tämä on pitentynyt. Sitten tämä Star Influencer -palkkiot on niin sanotusti nyt aktivoituneet, mutta ne ensimmäiset palkkiot aletaan maksaan silloin, kun tulee se toinen puolittuminen. Ja tässä on nyt laskettu esimerkki, että jos esimerkiksi joku on 5 tähden vaikuttaja, eli kun tässä on niin kuin mulla on tipahtanut tästä yksi. Tässä on 3 tähden, täällä on vähintään 3-star, että pääsee, saa näitä influencer-palkkioita, jotka on metvitokeneita. Ja nämä metvitokenit, niin niitä jaetaan. Tässä on esimerkki, että jos esimerkiksi jaetaan 1400 metvitokenia, niin ne voi lunastaa sillä tavalla, että kun tässä on 4. marraskuuta, 4. joulukuuta, 3. tammikuuta, 2. helmikuuta ja 3. maaliskuuta ja 4. huhtikuuta. Eli joka 30. päivä saa näitä, jos on pätevöitynyt johonkin asemaan.
Ja nyt kun me viimeksi sitä katsottiin, niin se meni sillä lailla niin, että se on pysyvä. Että kun sä oot saavuttanut sen aseman, niin sä saat koko ajan näitä influencer-palkkioita. Näin me ollaan ymmärretty sieltä, kun me katsottiin niitä, että se on pysyvä bonus. Eli kun three-stariksi tulee, ja jotta pääsee three-stariksi, niin meillä on olemassa täällä, missä se nyt oli, statistics, ränkki. Tuosta kun painaa ränkin, niin te ette nähdä, mutta se on täällä, niin kuin täällä, täällä on ränkki, niin täällä näkee nytten sen. Eli se pitää mintata se oma NFT sieltä, muuten niitä palkkioita ei saa. Ja siihen mennessä, siihen ennen sitä seuraavaa puolittumista. Ja Three Star Influencer on sellainen, joka on tienannut bonuksia 7500 ja hänellä on vähintään fisu. Two Starit pääsee tähän näin, mutta sehän on askel kerrallaan näitä askeluraportaita, kun käydään läpi, näin se menee. Ja sitten Five Starin menee taas ylemmäs ja näin edelleen. Sitten kun pääsee Seven Stariksi, niin nämä Seven Star Influencerit, niin ne pääsee niin sanotusti tämmöiseen vippipöytään, eli ne keskustelee näiden admineiden kanssa ja antaa niille jotakin ehdotuksia tai ne keskustelee. Mä kysyin tänään, että ootteko te keskustelleet näistä asioista? Taffan kertoo, että ne on keskustelleet ja ne sai tietää siitä. Ja osa siellä niistä VIP-stareista, niin oli, Seven Starista oli sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu ja osa tietenkään ei. Ja täällä pystyy niinkö sitten pätevöitymään. Se tärkein asia on se, että saavuttaa sen three starin ja sitten mintaa sen tokenin. Sen, ja se maksu sen jonkun kaasumaksu. Ei se sen kummempaa. No sitten, kuinka moni muuten täällä on osallistunut tähän metakvissiin tietovisaan? Onko kukaan? Oletteko ostanut lippuja? Mä oon ostanut eka viikolla mulla oli 9 lippua ja toka viikolla mulla oli 2 lippua. Tällä viikolla mä ajattelin, että mä pihtaan sille, että mä ostan ihan aika loppuvaiheessa, koska mä huomasin, että kun siellä keskivaiheella on suurempi mahdollisuus voittaa reunoissa niin sanotusti, kun mä olin edellisellä kierroksella, mun tikettien numerot oli 2. ja 3. ja sitä edelliselläkin kierroksella oli siellä ihan alkupäässä, niin oliko 29 ja nämä näin, niin sitten kuitenkin sieltä keskivaiheelta suurin osa voitoista meni sinne keskivaiheille. Mutta nyt, tämähän on hyvin yksinkertaista, siellä vastataan vaan siihen kysymykseen, mä oon tehnyt niitä videoita sinne, niin niitä voi sitten katsoa sieltä, mä en sitä enempää. Onko siellä paljon ostettu niitä tikettejä? Siis onhan siellä, viimeksi siellä oli päävoitto, ei siellä niin hirveästi, ne voi katsoa sieltä. No niin, no nyt on tosi vähän. Palkintopooli, se on vaan 244, mutta varmaan monet muutkin ajatellut samalla lailla, että aina voittaa sieltä keskivaiheelta. Edellisellä kerralla voitti 1500 joku, ei se suuri summalle, kun siihen ensimmäiseen laitettiin se 10 000 pohjalle, niin sitten se oli se suuri. Sitten kun tietoisuus lähtee tästä kasvamaan, niin eiköhän ne tästä kasva. Täällä reunassa on tämmöinen MyMetaQuiz, tuolta voi katsoa. Eli mä en ole vielä tällä viikolla ostanut, mä aion kyllä ostaa. Ja sitten täällä näkee se historian. Näin, että voi katsoa nämä. Ja arvakkaa, ensimmäisellä kierroksella voitteella Innovation, France, ja myös tokakierroksella sama heppu sai sen toisenkin pääpotin, koska se oli taas ostanut 50 tikettiä. No sillä sattui hyvä tuuri siinä sitten. Sitten mä alalinjassa oli tämä At the Top oli voittanut kans 2 tikettiä. Näin. Ja täällä oli näin, että jos ostaa useamman tiketin, niin se mahdollisuus on tietenkin suurempi, mutta ei se sitä silti tarkoita, että se sattuu sinne näin. Että ihan jees tämä on kuitenkin. Mä ajattelin, että joku 1500 tai palkintopoolissa 2 000, mutta kyllä mulla olisi kelevannut 1500, vaan kevyesti ei olisi aitanut yhtään, jos olisi saanut parilla kympillä. Sama juttuhan se tulee siinä Metapidissä olemaan, että siellä sitten sä voit vaikka 10 bittiä ostaa viikossa, niin sittenhän sä voit saada niitä bitcoineja tai jotain muuta digitaalisia palkkioita, mitä olkoon sitten Ethereumia, PNPtä, mitä ne on. Nehän voi olla metvejäkin tai mitä tahansa. Niin. Näin. Siellä, mistä kohtaa tämä taas löytyi täällä, kun mä en näe tätä tuolla. Mitä sä painot, että sä löysit tämän, että 1 ja 2? Täällä reunassa.
Ai siellä oli, joo joo, okei, okay. Joo joo, joo, okei. Okay. History. Joo. Tästähän se löytää. My MetaQuiz, niin täällä näkyy ne omat, mitä on laittanut. Nythän tässä ei näkyy vaan, että mulla oli eka kierroksella tällä tilillä 7, mutta mulla oli yksi toinen tili. Ja tällä edellisellä kierroksella itsellä oli 2 osallistumisjuttua. Eli nyt tämä on niinku vedossa 22 tikettiä, mutta kyllähän tämä nousee sitten loppuviikosta, kun ihmiset kyttää sitä, että ei tarvitse heti ekana ostaa niitä tikettejä. Joo. Että tämä ei ole vaikea juttu. Mutta tällä tavalla, tällä pystyy sitä omaa aktiivisuutta ja sitähän, mitä jos sieltä voittaakin sitten tonnin tai enemmän kuin se satanen on, mitä siihen laittaa, niin jos ostaa vaikka 8 tikettiä, 2 tikettiä viikossa, kannattaa se pari tikettiä ehkä ostaa, niin saa sen vastauksen oikein. Siellä on nyt ollut vaikeita kysymyksiä. Oli yksi sellainen kysymys, missä Dimi oli yhdessä webassa, niin mä en olisi tiennyt sitä vastausta niin heti. En olisi tiennyt, mä olisin vastannut väärin. Niin se oli Metfiin liittyvä, mä luulin, että mä tiedän Metfistä kaiken, mutta enpä tiennyt sitä asiaa. Ei se ollut jotenkin jäänyt mulle mieleen. Mutta nyt mä oon selittänyt teille tämä kvartaalinen äänestys, niin sitä saatetaan kysyä, että mikä se on se äänestysmalli sen takia. Jees. No niin, nyt täällä on, olisiko jotain kysymistä niin jollakin vielä tai sanomista, niin nyt kannattaa avata suu viimeistään. Mä voisin lopettaa tämän nauhoituksen, jos se alkaa ojostuttaa.